Täällä sitä vaan mennään eteenpäin ja kuuluu vaan autojen äänet niin perkeleesti, mutta ei siitäkäs sen enempää. Sen enempää siitä sitten. Autotiellä mennään. Vähän kuin autotiellä käveltäis. Joo, tää on melkein yhtä leveä kuin autotie, että tuntuu, että autotiellä kävellään. Joo. Lenkkeilijöitä on tullut jonkun verran vastaan tossa. Ja sitten kun mä oon sitä miettinyt, että kun lenkkeilijöitä tulee vastaan, niin miehiä on lähtenyt sauva kävelee. Sen mä oon vähän pistänyt merkille sen, että naisia ei sauva kävele, vaan miehiä, niin en ota siihen kantaa, mutta sellaista. Joo. Metsi jatkaa vielä matkaa jonkun verran tästä. Ja katsotaan, mihin tässä vielä päädytään. Ei tässä sen kummin. Tällä kertaa. Lopettakaa se kaahaaminen.